toi ihan rosteriterästä, mikä on dipattu toi toinen tai keraamiseen eristysaineeseen, jotta se helmi saadaan sitten irti niin siitä. Jos sen suoraan tekisi vaan kuivolle, niin sen kyllä pystyy tekemään, mutta se hajoaa sitten siinä, tai se ei irtoa ollenkaan, se ottaa hajottamaan, että se saadaan irti tuosta metallista. Ja nyt ainoa on tuossa sitten sulatellut tuon lasipuikon päätä, eli siellä on tosiaan se reilu 1100 lämpöä tuosta lasipuikon päästä, ja alkaa kerään ensimmäisen keräyksen tuohon metallipuikolle. Ja lasi on siitä mukava materiaali, että sitä kun pikkasen opettelee tekemään, niin huomaa, että se haluaa mennä pyöriäksi. Se ikään kuin kuroo aina reunoilta keskelle, jolla on helppo tehdä pyöreitä muotoja. Sekä kun pätee sekä kuvallettuihin esineisiin, että sitten näihin helmiin. Ja siihen lisäillään materiaalia päälle niin paljon, minkä koko se helmen sitten haluaa tehdä. Tässä on erilaisia, nämä on semmoisia vähän isompia sitten, että myöskin esillä. Ja jos tehdään ihan pikkuruisia helmiä, mitä myöskin on tämmöisiä euronhelmiä, niin sitten olisi se yksi keräys ja sen jälkeen se vaan vähän pyöristellään. Mutta koska aina tekee nyt tämän koristellun helmen tuosta, niin kerätään pikkusen enemmän sitä lasimassaa siihen, jotta niin kuin tavallaan sitä pohjaa on vähän enemmän niiden koristeluille. Minkä värinen lasipuikko sulla muuten aina oli, kun mä en huomannut? Tämä on transparentti vaalean sininen. Joo, eli transparentti vaalean sininen, mikä tarkoittaa transparentti on siis läpikuultava. Eli opaalivärit on semmoisia, että niistä ei valo pääse läpi. Ja sitten transparentti on tämmöinen lasimainen kirkas puikko. Ja minkälaisia koristeluita olet tekemässä siihen? Mä teen tähän kuplia. Mä eka laitan siihen jotain muuta väritäplää ja sitten teen kuplia siihen. Joo. Eli kuplahelmi on aika jännä juttu tehdä, että siihen tulee eka tuon transparentin sinisen lasikerroksen päälle oranssia pohjaväriä. Ja sitten aina, jotta kuplat onnistuu, niin siihen pitää laittaa myöskin valkoista alle ja sitten vielä vain korostusväliin. Eli nyt tehdään ensin 3 täpläkerrosta päällekkäin, jolloin sitten saadaan pohja niille kuplille. Yhtä mä voisin näyttää sen. Tässä mun pöydällä ainakin on. Sulla on siellä. Noin kaksi. Tästä saa vaikka ajata kiertoa, niin näkee vähän millaisia helmiä ollaan tekemässä. Eli niistä tulee semmoinen, että siihen painetaan sen, kun ne 3 täpläkerrosta saatu siihen esille, tai laitettua siihen helmeen. Sitten painetaan piikillä siihen massaan huoppia tasaisesti, taikka nyt tulee tasainen, niin voi toki laittaa silleen, että se haluaa. Ja kun siinä on ne kuopat sitten valmiina, niin siihen laitetaan sen jälkeen vielä yksi kirkas lasikerros päälle. Ja se kirkas lasikerros ikään kuin sinetöi sitten niiden kuoppien kuopat. Ja sitten se lasi ei kuitenkaan pääse valahtamaan ihan sinne kuopan pohjimmaiseen osaan asti, joten sinne jää ilmaa. Ja se ilma nyt näyttäytyy sitten tuollaisena kuplana. Ja se on aika kiva koriste noissa helmissä. Ja itse asiassa on aika hauska koristelutekniikka, mitä aina tekee, koska tämä täsmälleen samaa tekniikkaa voi käyttää myöskin lasin nuhaltamisessa isommissa esineissä. Eli voidaan sinne, kun lasia nuhaletaan aina kerroksittain, voidaan sitten siihen alempaan kerrokseen tehdä kuoppia piikillä painamalla metallilla. Ja sitten sen jälkeen, kun kerätään lisää lasia siihen 6 kerros lasiesineen aion päälle, niin sinne ne kuopat, mitkä on tehty, niin tulee kuplia. Eli tämä on tämmöistä aika lailla miniatyyri lasin puhaltamista tämä helmien tekeminen. Ja tämä ei ole kyllä mitään semmoisen äkkipikaisen ihmisen puhaa. Tämä kyllä minäkin sen pystyy, mä oon vähän temperamenttinen ehkä, mutta toi on semmoinen rauhoittumisen paikka sitten, että sitä ei ihan äkkästään saakaan sulaa lasimassaa, vaan siinä kestää jonkin aikaa ennen kuin sen saa hallintaansa. Ja nyt näkyy just se, kun mä sanoin, että kun vähän kun harjoittelee, niin se lasi haluaa mennä pyöreäksi. Eli Aino vaan pyörittelee tuossa liekissä ja se lasi alkaa pyöristymään. Ja tulee pyöreäseen mikään kuin itsestään, sitä ei tarvitse mitenkään pakottaa sinulle muotoonsa, vaan se tulee sieltä. Myöskin lasin puhaltamisesta voisi sanoa, että se pyöreät muodot on kaikki helpoimpia tehdä, vaikka se on niin kuin se muoto, mihin se lasi itsestään haluaa mennä. Jos tehdään jotakin kulmikkaampaa, niin se vaatii muottia sitten aina, jos halutaan aivan niin kuin semmoista säännöllistä kulmikkuutta.
täällä sitten näytelyä, sitä kohta kun käydään läpi, niin löytyy semmosia kulkipaitakin muotoja, niin sitten kerrotaan vähän, miten semmosia saa aikaiseksi. Mut pyöreä on semmonen ominaisin muoto. Ja nyt tulee sitten metallipiikillä niitä kuoppia siihen. Lämmitetään aina yksi kohta kerrallaan, painetaan siihen metallipiikillä, ja sitten kun on käynyt koko helmi läpeensä, niitä ei saa lämmittää, että ne tulaa pinta taas kiinni, kuopat. Vaan antaa sen olla sitten, niin nyt siellä on ne reijät, ja sitten aina rupeaa kirkkaalla puukolla vielä lämmittää sen pään ja sulattaa sen. Ja sitten pienet tipsut vielä noiden kuoppien päälle, niin sitten saadaan ne kuplat aikaiseksi sieltä. Ja toi tosiaan kaikki lasivärit hehkuu oranssina, eli tästä kun me katsellaan, niin aina muuttuu oranssiksi sitten, kun oikein kuumentuu toi lasi. Ja se on aika hassua. Meilläkin monesti kysytään, kun meillä käy elämysiltaporukoita puhaltamassa meidän studiolla tuolla Riihimäellä. Ja sitten ne on valinnut, joku on valinnut vaikka sinisen väriin, niin sitten on vähän huolissaan. Tämä on valittu oikein väri, kun se on oranssia, tätä kunnettavaa. Että musta oikeastaan on kaikki punaisesta punaisinta, että se kerää lämpöä niin paljon itselleensä. Valkoinen väri on ainut, mikä lasia puhaltaessa on oikeastaan koko lailla koko ajan valkoinen. Nyt siinä on kaikki massa tuossa helmessä ja aina vielä pyörittelee sitä ja sitten saadaan se pyöreäksi. Toki voisi jättää tuolloin koholleensa. Noita jos haluaa tutkia sitten jossakin jotain irtohelmiä, niin näkyy sitä kohollaan olevia täpiä, että sulatettuja. Eli se voi jättää sitä niin muotoon haluaa. Tällä tekniikalla voi myös tehdä sitten pianoseistoksia. Ja sitten kun tuon polttimon kokoa kasvatetaan, niin voidaan tehdä jopa sitten ihan niin kuin pienempiä esineitä. Että jos lasilaatu olisi vähän erilainen, niin voisi tehdä esimerkiksi pikareita, kuten Venetsiassa paljon tehdään sitten tämmöisellä lamputekniikalla. Ja joulukuusen koristeet usein on? Joulukuusen koristeita myöskin tehdään sitten polttimoilla. Me tämmöisellä polttimolla olen pystynyt tekemään naisfiguureita, mitkä on semmosia, tai ehkä 7 senttisiä tai reilu 5 senttisiä. Se alkaa olla aika maksimimitta sitten ja hiilikin tulee joku tunnin sellaista tekee, että sitten pitäisi olla vähän isompi polttimo siihen. Sitten se on valmis. Vähän jäähdytellään ja sitten itse asiassa ei ole ihan valmis. Helmi sinänsä on valmis, mutta kaikki lasiesineet pitää jäähdyttää hyvin hitaasti ja sen takia meillä on tuo sininen pömpeli tuossa nyt sitten, jonne tämä ensimmäinen helmi menee. Siellä on 500 astetta lämpöä ja se on semmoinen haukutuslämpötila lasille, joka poistaa jännitteen sieltä lasin sisällä. Eli oli sen tämmöinen pieni helmi tai jättikokoinen joku lasiesine, mikä täällä on, joka ikinen on hitaasti jäähdytetty. Lasi kutistuu pikkusen jäähtyessänsä, mikä sitten aiheuttaa se, että ulkopinta jäähtyy nopeammin, koska se on huoneenlämmönä sitten tekemisissä ja sisäosa pysyy kuumempana pidempään ja ulkopinta kutistuu nopeammin ja kun sisäosa haluaisi kutistua, niin sitten se tulee vetojännite. Ja tämä hauduttaminen nyt sitten niin kuin poistaa sen jännitteen sieltä lasihelmen sisältä tai minkä tahansa muunkin esineen sisältä. Että tästä nämä nyt tulee sitten illalla, kun alkaa olla päivän helmisaalis valmis, niin sammutetaan tuo kyylari, eli lasi tai tuo jäähdytyskuuni ja sitten kestää semmoinen 1,5 tuntia, että saadaan ne helmet ulos ja tämä pari tuntia. Vähän pidempi on se sitten tuolla hytin, eli lasipuhallustilan puolella, että siellä illalla sammutetaan, seuraavana päivänä saadaan sitten tavarat ulos. No niin, ja tähän saa tulla sitten seuraamaan näitä lamppuhelmien tekemistä koko päivän ajan, että aina vaikka minä niitä siellä tehdään ja saa tulla esittelemään kysymyksiä ja ihmettelemään. Ja tässä on myöskin sitten helmiä saa katsella valmiina, pääsee vähän käsitykseen, että minkälaisia on. Ja ne on kaikki myynnissä sitten, voi aina kysyä sitten, hän tulee kaupittelemaan. Mutta nyt sitten